Joo, grillitupo Porista. Tänään värkätään lihakakku, eli tehdään tosta tommosella setupilla settiä. Siihen tulee vähän makkaraa, raakamakkaraa, juustoa, jiilihaa, pekonia, sipulimakkaraa. Ja sit käytetään tommosta soosipoikeen jotain uutta sittiä, niin katsotaan. Laitetaan siitä painaa, laitetaan munaa kuumaksi. Eli muuta kuin ruvetaan värkkäämään, eli ensin pitäisi vuorata pekonilla toi astia. Katsotaan miten siinä onnistutaan, niin saadaanko siitä setti käyntiin. Tietysti. Tällä kun kakkuu lähdetään rakentamaan, niin se on perfect. Sitten maustetaan vähän jiilihaa, pistetään tosta vähän rupia. Tommonen. Tosta vähän soosipoikatouhuu. Pari sulle semmonen aika kiva kärki tohon jauhelihaa. Se on jäätävän hyvää. Sitten perussuolaa. Suolaa tosta. Ja noin. Tommonen suttu. Sitten tarvitsi taputella tää vuoka, niin kun tässä nyt kakkuu tehdään, niin taputellaan jiilihalla tää koko reunus täältä. Vähän tommosia pieniä pihvejä tosta. Niin. Epic meal setti saattaa pikkasen olla tässä. Katsotaan. Voitais tosta laittaa sinne raakamakkarat tyköä. Eli. Mä kuulen ihan vaan tällä perussetillä tänne. Tietysti vähän makkaraa. Voidaan lisätä siihen pieni kerros vaikka juustoa tohon väliin. Pieni. Voidaan naputtaa siihen vähän sipulia. Tää on ihan tommonen puolikas tosta tommoseksi roheiksi paloiksi. Voidaan vetää se sipuli tohon väliin. Morjes. Jaa, kyllä vähän. Voidaan tuot nyppää vähän timppaa sinne. Antaa vähän makuuta ja tuosta pääsiäisestä yli. Niin. Joo, siitä vähän sinne timppaa. Sitten tietysti vähän vielä vuorataan tää koko komeus, niin sipulimakkaralla, niin on nää just täydellisesti.
Eiköhän täällä ole koko noin paskaa auki tosta. Ja no tommoseen niinku. Se on just perfect. Pari tollain tohon. Niin sitä niin sit vähän niinku suojelee ja antaa siihen vielä makuun. Ei mitään. Mä luulen, että tästä tulee kuulkaas aika kova juttu. Otetaan kakku pöydälle ja kakku pöydällä, pökkykaudalla. Tää kuin kävi. Otetaan ihan vaan rohkeasti. Morjesta. Morjes. Keskeltä poikki tietysti. Se on ihan täydellinen. Aivan täydellinen lihakakku. Mitä vittu? Maistetaan tästä sitten kokonaan jotain. On kyllä toimii. Ei mitään. Ei muuta kuin.